Ja pneumakonehan on mukana varsinkin täällä Baltiassa vahvana ja etenkin täällä Virossa. Mutta me ollaan saatu tänne tietysti myös suomalaiset paikalle, niin Morisua. Terve, terve. Milläs keihäänkärillä sitä on nyt sitten tänne maamessulle tultu? No meillä perinteisesti pikaliittimet on käytännössä meidän ykkösjuttu ja täällä tietenkin kun puhutaan metsäpuolesta ja maanrakennuspuolesta, niin hydrauliikka on toki ykkösenä, eli Seinien ja Stukin kattaus on ryhmäpikaliittimet, toki sitä kierrettäviä tonne vasarakäyttöön ja muuhun raskaampaan päähän. Kattelinkin tässä pyöritty puoli päivää täällä ympäriinsä, niin täällä ei varsinaisesti tämmöistä niin oikein kilpailuasetelmaa täällä ole, että saatte vähän niin kuin yksin touhun näiden liittimien kanssa täällä näyttelyssä ja teillähän onkin sitten alan parhaat tuotteet siinä. No niin, meillä monella alan messulla oikeastaan on tietenkin, me ollaan tunnin aika kapella kattauksessa, pelkästään pikaliittimit, meillä ei hydrauliikkaa niin kuin letkuja tai muuta komponenttipuolta ole, niin sinänsä ollaan aika usein saada rauhassa olla näiden tuotteiden osalta. No pikaliittimien lisäksi teillä on sitten tätä niin sanottu letkuliitintä ja sitten muuta. Mitäs, onko tuolla jotain ihan uuttakin näytillä? Niin? No meillä on tuossa seiniltä ihan uutena niin Smart Flow-liittimet, mikä Sein osti Englannista valmistaja, joka näitä tekee. Ja sinänsä käyttökohteita on paljon perusnesteiden kuljetuksesta ja tietenkin myös hydrauliikkapuolelle matalapaineisiin. Ja se on mielenkiintoinen uutuus meille. Ja oikeastaan Seinillä lähtökohta oli tuo jäähdytyspuoli ja niin kuin datacenterit, mutta toki sillä on paljon muita käyttökohteita. On teollisuushydrauliikassa myös. No siellä jäähdytyspuolella varmaan nyt kun niitä nousee noita keskuksia tonne meille paljon, niin siellä sitten tehdään tämän tyyppistä kauppaa paljon sillä. Kyllä se on näin ja Seini on sillä puolella pannut sinne paukkuja, voisi sanoa aivan mielettömästi viime vuosien aikana. Että siellä on kyllä odotukset on kovat ainakin Seinin päässä ja kyllä meillä on myös isoja projekteja käynnissä. Täällä Virossahan on vahva tuo maatalouspuoli, toki se metsä ja muu lisäksi, mutta niin nämä samat liittimet tietysti käy sitten sinne puolelle. Että kyllä nyt maatalouspuolelle menee myös tiettyihin laitteisiin ja toki täällä on Virossa ja Baltiassa muutenkin tehdään paljon erilaisia lisälaitteita sun muita, mitkä on meillä tärkeitä asiakaskuntaa. Ja toki sitten konevarustelijat muutenkin. Te olette täällä Baltiassa toiminut pitkään tai lähinnä Virossa. Kuinka monta vuotta te olette nyt? Taitaa olla parikymmentä jo tulee. No kohta 20 vuotta, 2006 vuodesta asti meillä on ollut toimintaa täällä ja käytännössä Viro meillä on ollut pitkään se niin kuin Baltian keihäänkärki, mutta nyt viime vuosina niin on laajennettu Latvia ja Liettua suuntaan myös ja oikeastaan meillä on kaikilla tuotemerkeiltä edustus ja yksinoikeus näissä maissa. Ja nyt tosiaan meillä on Virossa pari kaveria ja nyt vuosi sitten meille liittyi seuraan tuo Liettuan aluemyyntipäällikkö kanssa, niin saadaan lisää jalkoja tuonne kentälle. No niin, sitä ennen vielä käydään vähän läpi, katsotaan tuossa, ja herättää pitkää mielenkiintoa näin teidän työkalupuoli, niin siellähän on sitten, taitaa olla sitten, jos äsken oli vähän englantilaista, nyt on ruotsalaista rautaa sitten. No joo, meillä on tässä momenttivääntimet, mitkä itse asiassa Kanadasta tulee meille, nämä Radin momenttivääntimet, käytännössä 15 000 newtonmetrin saakka, mutta sitten uusimpana Momenton voimahylsyt ja vastaavat tarvikkeet. Sille puolelle Moment on näissä nyt voisi sanoa aivan ykkösmerkki keston puolesta tai eliniän puolesta ja toki laadultaan on huipputavaraa. Ja Moment on itse asiassa kehittämä juttu on tämä Silverline pinnoite, eli normaalisti voimahylsyt on mustia, mutta nämä on tämmöinen harmaavärinen ja se on ekologinen pinnoite, että siinä pinnoituksessa ei käytetä mitään raskasmetalleja eikä muitakaan myrkkyjä, käytetään ihan luontaisilla öljyillä. Meinasinkin just kysyä äsken, että eikös nämä konehylsyt pitää olla aina mustia, mutta nyt näköjään heti maalasit sen heti alas sieltä. Kyllä, just näin se menee. Ja miltä tämä sitten lähtee messukausi käyntiin tästä, niin tuutte nyt sitten millaisella kattauksella Suomeen kiertämään näitä näyttelyitä? No tänä vuonna meillä ei ohjelmassa tämän lisäksi kuin Maxpo Hyvinkäällä elo-syyskuun vaihteessa. Et siinä on niinku parit messut tälle vuoteen, normaalisti 2-3 messua meillä on vuodessa. Ja tehän kävitte nyt Paumassakin, pojat teet tapas siellä, niin miltä se näytti se kenttä? No se on mielenkiintoinen messu totta kai, että meillä on siellä paljon suomalaisia asiakkaita, jotka voi nähdä omia tuotteita tavallaan kentällä Euroopassa asti ja totta kai sitten meidän suurimmat kaikki toimittajat on siellä, niin käydään tapaamassa. Mutta se on hieno messu kyllä. No, oliko siellä nyt sitten näytillä jotain sanotaan teidän tavaraa, mitä on vielä sitten tulossa jossain kohtaa? No siellä on totta kai momenttiväännin puolta on siellä näytillä, mutta sitten pikaliittimistä myös ja siellä on tiettyjä uutuuksia on tuloillaan vielä, mitkä ei ole vielä tänne asti kerennyt, mutta niistä tulee myöhemmin kyllä kertomaan heti, kun saadaan vähän konkreettista kerrottavaa. Eli siinä saatiin vähän uutistakin tähän näin kalastettua, niin me otetaan seuraavaksi teidän Baltian puolen Liettuan mies, se oli vaan Latviasta. Liettuasta haastattelun seuraavaksi.